No voit sä nyt heittää vähän liksaa, niin kun ymmärrän, että sulla on täällä keikka kesken, mutta jätkät penttaa tuolla taksissa. Lähetään, kun mulla ei mene kauan. Voit auttaa tossa mua. No joo. Me Otetaan 50 päälle, mutta... 50? Lupasit 100 sen. No mä käyn pankissa sitten, kun mä kerken. Onko mä teen tämän hommani pois? No sori, ei se mun vika, että susta tuli lääkäri. No ei. Suvun häpeä. Koita nyt ymmärtää. Alright, no tuu sitten. Joo, mutta ottakaa tässä studion nurkalla. Mä oon ihan kohta siinä. Okei. Hoida äkkiä. Puhu nopeampana. Joo. Alright. Tullaan. No. Joo. Oikein synkkää iltaa kaikki sairaat ystäväni. Nyt kuitenkin voin todeta ilokseni, että olen saanut teiltä rutkan kasan valituskirjeitänne, joihin aion vastata juuri tässäkin ohjelmassa ihan joviaalisti tietoni mukaan. Tämän kirjan on lähettänyt Erkki Turakainen Luvialta ja hän kysyy seuraavaa. Mitenkä on, kirurgi Niilo Näsä, mistä johtuu, että aina kun herää keittiön lattialta, kengät jalassa, minulla on koko seuraavan päivän pää kipeänä? Nythän on Erkki sillä tavalla, että minä en ihan suoralta kädeltä pysty tuohon vastaamaan, mutta minä katson sen täältä opuksesta. Ja katsotaanpas. Valittavina ovat konservatiivinen ja operatiivinen hoito. Konservatiivisessa hoidossa murtuma asetetaan paikalleen ja leikkauksessa tarvittavat kirurginen välineistö ovat varsin tärkeä tutkimus, oikeille komplikaatio, muskoanimaatio, stereopuralaatio, kuna-animaatio, sakalit, sukarit, sempartsontisaation, tsikulan, sörppidän, särkkinen värkkäämisenä. Eiköhän se ottaa, kyllä se varmaan siellä ottaa.